Moi ja oikein paljon tervetuloa tähän EFET-päiväkirjan uuteen jaksoon. Tänään meillä piti olla aiheena sähköpyöräily vähän syvällisemminkin, mutta sen sijaan tässä kaksiosaisessa jaksossa me viedään toi sähköpyörä korjaamolle, koska taannoin kävin aamupimeällä testaamassa ajovaloja ja ajon aikana kaasukahvaa kääntäessä moottorista kuului naksuttavaa ääntä. Alustavan selvityksen mukaan vikana on tähdistöratas vai pyörästöratas. Tähän tulee kuvaa siitä, mä en ole ihan varma mikä se osan nimi oli, kun nämä ei ole niin tuttuja mulle. Sitten sen lisäksi selvitetään vähän, että mitä pitää huomioida ennen kuin pyörä vie korjaamolle. Ja ennen kuin tässä ruvetaan katsoa mitään, niin mun on tässä kohtaa vielä selvennettävä, että sähköpyörä on mekaanisia kuluvia osia sisältävä kulkuneuvo siinä, missä normaali polkupyörä, auto, moottoripyörä, vene, skuutti, mitä näitä nyt kaikkia on, ja mikään näistä ei valitettavasti ole huoltovapaa. Tällä pyörällä on kumminkin jo pari tonnia tuossa mittarissa, ja tässä nyt sitten tämän huollon tarkoituksena myös vaihtaa ketjut siihen, ja käydään tuollainen perinteinen kausihuolto siinä yhteydessä läpi sitten. Tervetuloa mukaan! Polkupyörän etuna huoltoihin ja korjauksiin on hinta, huollon kesto ja huoltojonojen pituudet. Siinä missä auton huolto tai korjaus maksaa helposti monta sataa, jopa tuhansiakin euroja, pyörässä selviää usein huomattavasti pienemmällä summalla. Joskus voi myös itse yrittää vaikuttaa huollon hintaan ja kestoon, kun pitää pyörän mekaanisia osia kunnossa, eli puhdistaa rattaat ja ketjut säännöllisesti, vaihtaa ketjut silloin, kun on venynyt riittävästi. Tässä tapauksessa mä puhdistan ketjut ja rattaat niin hyvin kuin pystyn, mutta en vahaa ketjuja. Ketjut menee vaihtoon, joten haluan suojata rattaita lialta, mutta ketjuilla ei ole enää viimeisellä ajolla niin väliä. Pienillä asioilla saa paljon aikaan. Tässä kohtaa voit ihmetellä, että miksen mä kiristän vajereita ja vaihda ketjuja itse. Mulla on siihen simppeli syy, mä en osaa. Aiempaan luomopyörään mä kiristin vaihtajan vajeria ja onnistuin saamaan puolet vaihteesta käytetty kelvottomaksi, joten tämän pyörän vajereihin minä en enää koske. Nyt viedään polkupyörästä korjaamolle ja saa nähdä kuinka kauan menee ja mitä siellä on rikki. Joo. Ei muuta kuin eiköhän lähdetä ajelemaan. Se olisi polkupyörä nyt sitten huoltoon viety ja siinä on sopivasti just ennen kuin ovet meni kiinni sain viety ja nyt odotellaan tällä hetki sitten kotiin kuljetusta. Ja sit tosiaan jos asut Jyväskylän alueella ja sulla on sähköpyörä, jonka tarvii korjausta tai huoltoa tai mitään, niin täällä Seppälän teollisuusalueella on Fatwell Customs. Hyvä palvelu ja ei mulla mitään pahaa sanottavaa, että niinku erinomainen. Mä oon täällä käyttänyt oman pyöräni joka kerta, kun on tarvinnut jotain huoltoa tai yhtään mitään muuta. Mutta joo, siinä oli tämä fätti huoltoon osa ykkönen ja osa kakkosessa sitten vähän mietitään. Saadaan tietää mikä vika pyörässä on ja mitä maksaa korjaaminen ja muut. Ja haetaan sitten pyörä ja vähän testataan sitä, mutta siihen saakka ei muuta kuin morjesta vaan kaikille. Palataan ensi kerralla.